It's not that warm, but it's sunny anyways. It's snowy, but it's gonna be better pretty soon. Question, what were your first thoughts when it became a reality that we were gonna face Eva Wahlström here in Helsinki? Moi moi! Well, first I wanna say I'm happy to be here in Finland. Thank you! And to answer your question, I was happy, you know, I was happy to have the opportunity and to share the ring with a champion. Cheetos! Cool. Thank you. How about your preparations? How has it been going? Good. You've been training hard and well? Any special tricks? No, regular. Run, spar, hungry. Okay, then a question for Leon Taylor. Thank you, Melissa. How Cheetos. Cheetos. Thank you. Moi moi. Thank you, Melissa. So, Leon, how would you assess Eva as a fighter? But you think, how would you assess Eva Wahlström as a fighter? Well, she got the belt, so she had to be a good fighter. She did, she a champ. So we train hard for the fight. You know, we ain't overlooking her. We ain't taking her lightly. And best woman win. What will be Melissa's keys to victory on Friday night? Come to the fight and see. That's the only way. You guys come to most the fight certainly will. Sitten Eva Wahlström, minkäslainen, millaiset fiilikset sulla on? Aika erikoinen persoonas luvastasi. musta tuntuu hän huijaa nyt, koska on niin suloisen olo, että tekisi mieli ottaa kainaloa ja pörröttää tukkaa. Mutta pörrötetään perjantaina sitten. mä oon tosi keskittynyt ja ollut äärimmäisen kova valmistautuminen. Ihan pitkään ollaan harjoiteltu, ollaan tehty oikeita asioita. Mä oon harjoitellut vähän enemmän fysiikkaa kuin normaalisti. Ripa ei paljon välitä fysiikkatreeneistä vaan taitoreeneistä, mutta oon välillä jopa harjoitellut fysiikkaa niin, että oon itkenyt tauvoilla, koska on ollut niin kova. Ja mutta tosi, tosi keskittynyt ja semmoinen psyykkisesti valmis. Kyllä, ollut kova. Pitkä ja kova valmistautunut. Minkälaiseksi uskot on ottanut muodostumaan? Ei mitään hajua, mutta oon valmistautunut kaikkeen. Se voi mennä ihan miten vaan. Tai muodostuu minkälaiseksi vaan. Uskon kyllä, että kamppaillaan 10 erää ja olen valmistautunut, että se tulee olemaan kovalla temmolla. Kyllä. Onko jotain tiettyä erityisalueita, joihin olet erityisesti valmistautunut? No, kyllähän mä oon niinku vahvistanut mun vahvuuksia. Eli kerro kaikki. Mä kertoa. Ei, mä kerron silti, koska ne on sama kuin aina. Eli etukäden käyttö ja liike on niinku vahvistettu ennestään. Ja sitten myös ne heikommat puolet on vahvistettu ennestään. Kiitos, Eva.